No mutta, mikäs laite se tämä on? Tämä on laite, millä mitataan karheutta ja huokoisuutta. Joo. Mitenkäs se toimii? No, jos haluat laitteen käyttää, niin ensimmäiseksi pitää kääntää sitä vähän näin, että sä näet tämän virtanapin täällä näin. Se on aina, jokaisessa laitteessa mitä täältä löytyy, niin on tämän virtajohon vieressä tai läheisyydessä. Selvä. Sitten, tämä on, tässä tarvitaan tässä laitteessa tulostusta, eli painetaan ensin täältä, tämmönen pieni nappi. Painetaan siitä ja odotetaan, että syttyy valo. Sitten painetaan täältä, että tulee printtiä. Niin pitäisi syttyä punainen valo. Noin. Sitten, jos halutaan esimerkiksi mitata vaikka karheutta, käännetään tätä tänne, joka taas sitten tämän kautta rupeaa toimimaan. Tämä asetetaan paperille näin, ja nyt kun se esimerkiksi liikkuu tässä näin, niin tarvitset painoa siihen päälle. Noin. Ja nyt kun se mittaa sitä, paljon siitä ilmaa menee tältä reunalta läpi, eli miten karhea se on, niin se luku näkyy täällä näin. Joo. Ja sitten, kun halutaan tämä tuku tulostaa, niin painetaan jommalta kummalta sivulta näistä napeista. Kummaltakin puolelta löytyy tämmöinen. Selvä. Se taas sitten tulostaa tämmöisen pikkuisen paperin, minkä voi repäistä pois. Jossa näkyy tässä tulokset. Täydellistä. Hienoa. Sitten, kun ollaan mitattu karheus, niin mitataan sen jälkeen huokoisuus. Eli tämä. Sitten mitataan sitä läpivirtaista, paljon paperissa menee ilmaa. Nyt, kun halutaan sitä mitata, niin käännetään tämä täältä. Sitten painetaan tämä alas ja odotetaan taas lukua, joka näkyy taas samassa paikassa. Tämä on kätevää. Erittäin. Ja sitten kun taas halutaan, niin se meikin, niin painetaan täältä, jotta saadaan taas tulostus. Joka tulee taas täältä. Ja tulee uusi tulos. Tämä on varsin yksinkertainen laite. Erittäin yksinkertainen osa käyttää. Ja sitten kun halutaan sammuta laite, niin tehdään kaikki toisinpäin. Käännetään tämä täältä pois päältä. Hienoa. Täydellistä.